pääse. Selvä. Hyvin tulee toppari Paves vastaan. Nimittäin oikealle laidalle. Ottaa hyvin eikä Muonainen pääse eteenpäin. Vaihtaa taas puolta. Paves harhauttaa siinä hyvin. Helmisen pois. Latsea. Siinä Aritse nissaa tuon saksipotkun ja Paves joutuu paikkaamaan tätä. Hienosti Paves käyttää siinä tukenaan. Täällä vasemmalla ovat Taara ja Lämsä ja Orishani Paves hienosti katkaisee ja saa ei taas siinä. Hieno katko Pavesilta. Se ainakaan sinne oikeille paikoille. Paves pelaa rauhallisesti. Muutenkin Kosta on ehkä semmonen pelaaja, joka enemmän tykkää tuota palloa ottaa vastaan kuin linjan taakse. Siellä hyökkäystä suunnittelemassa, mutta ei onnistu sen kummempaa siitä jatkosta. Puolittainen, siihen ei oikein tiedä äijällä tai Murray kummelle se on tarkoitettu. Murray lopulta sen purkaa kuitenkin. Se rakennettiin tuohon, no ei senäkään KPVlläkään kyllä sitä hassummin mennyt. No ei se mene ja Mendi ei saa tätä syöttöä vastaan. Nyt on paljon sinipaitoja siellä. Kyllä niin Kuutamo olla, ettei tämän takia sitten ole tänään kokoonpanossa ollenkaan. Kyllä, hyvä alkukausi Konstalla, mutta Hyvällä pelipäällä, vaikka toistaiseksi ei ole maaliteossa onnistunut. Portela, häneltä hieman huolimaton syöttö ja vaikka Portela ajoittain on rytmittänytkin hyvin Hongan hyökkäykseen, niin ei ehkä. Sevon haastaa, Moilasta pääsee keskittämään, Orishani kuitenkin pääsee palloon. Paves heittää hieno ulkosyrjää syöttö. Rauhalla tyytyy heittämään maan pitempää kohti Pavesia ja siinä ottaa Pavesi nätisti pallon haltuun ja Oulun palloseudun peli avaaminen kyllä tyrehtyy monesti tuohon keskiviikkona keskeytetyn AC Oulu-pelin takia. Mutta jokainen piste pitää tienata. No, tässä näkyy myös, että Jaro ottaa heti selvästi ylempää kiinni kuin Opsi. Ei meni. Kyllä taas peli päällä. Hyvin jättää pallon sinne jälkeen. Reagoi siihen, koska mennään maalivahtiin koskemaan. Todella hyvä kulma, mutta vähän kyllä puskella sitten ulospäin kiertämään. Paves katsoo, että mistä tulee apua, ettei tai kikkoja ihan tarpeeksi tulla itseltä, niin keskityksen saa aikaan. Siinä kyllä laidalla tilaa. Ja Boona, mutta nyt tulee Paves kyllä lujaa tuolta ja niin tosiaan KPV on jo 31 pisteessä melkein tuplaten palloseuraan. Harri toimittaa palloa kohti Tsekveä, mutta komea on Pavesin katko tuohon tilanteeseen. Nyt on kentällä paljon tilaa, Kari jälleen löytää sieltä Tsekven. Markus Heikkinen, loistava syötti. Malu Daamalle. Edmeni Ikke olisi laidassa menossa ja sinnehän pallo tulee, mutta hiipua, mutta voimaa mieltä löytyy. Sitä löytyy. KPVtä vastaan liian helposti päästettiin KPV tällä hetkellä tulossa. Teki kaukuvaihdon kentältä 2 Antti Ulander ja kentälle 15 Kallistus Suku. Vuorosta hyökkäämään. Joo, kyllä siinä on Joni Lämsä noussut tuohon Juntusen kanssa 10 paikkaa. No joo, aurinko katsomaan. Ei kyllä ole nimensä veronen, mutta aika tyhjältä näyttää nyt.
Kyllä. Ei ollut Kosta paitsi jos... Ei ollut. Ihan näin, ja pääsee Paves avaamaan peliä. Okei, Vesplin on komea parhautus keskialueelle. Hyvä syöttö ja kovassa vauhdissa on Riku Sjöruus, mutta loistavasti. Kärkikolmikosta Honka, TPS, KPV. KPVllä vähän koneen yskinyt viime aikoina, mutta tästä kolmikosta kyllä mielestäni Siellä. vielä onnekseen pystyy selvittämään. Sjöruus, Hyyrinen. Ja jälleen kerran siellä Paves tulee kovin ottein pallojen väliin. Vähän omaan päähän, niin vaikea ottaa paikkaansa tuommoisesta voittavasta kokoonpanosta. Jakonen oli siinä vauhdissa, mutta hyvin tulee puolia. Oikein kilometrin päähän tuosta TPS-pelaamisesta, että Valakari tuli sinne hänen tilalleen, mutta hänen syöttö ei kuitenkaan tavoittaa omiaan. Paves pitää hyvin pallon omilla. Nyt on taas hyvä pallo ja siellä on Heisselee jälleen, mutta nyt hoitaa kyllä Paves näyttävästi tämä. Oulun palloseuralla. Painchill, mutta Paves pääsee liukumaan tuohon väliin. Jaro saa ilmaiseksi pallon. Siinä Paves pelaa itsensä tilanteesta pois, mutta saa juuri vielä takapäin. Löytää Ömerin vielä sieltä oikealta laidalta. Ömer pääsee purehtimaan. Löytää Liikosen vielä keskeltä. Liikonen ei aivan kerkeä tähän palloon. Ja näin Opsi puolustuslinjan takana. Nämä ovat niitä paikkoja, jotka Huhtala yleensä röyhkeästi hyödyntää. Nyt Paves kuitenkin pääsee palloon. Huhtala suojaa taistelemaan pallosta Pennasen kanssa. Pennanen on kuitenkin ensin tässä pallossa ja purkaa sen. Paves. Hän otti tosiaan Matias Juntuselta kapteeninauhan, kun Juntunen puoliajalla tuli vaihtoon. Toinen kompakki nyt Oulun Palloseuraa ja alku ainakin oli ihan vahva. Kyllä. Ja toinen tosiaan siis löytyy Sirpilatse hyvin. Siinä Ågren. Siinä kuitenkin Paves katkaisee tämä. Josimov pääsee tilanteen purkamaan. Nyt käy Sirpilatse erittäin kuuvana. Siinä Tsukvulle ja sitten Ouattara tulee paha syöttöhassi. Savic nätisti siihen. Ahde on läpi, mutta ja hyvin pääsee Savic purjehtimaan sieltä. Tuolla jo vetopaikoilla, mutta liian pieneen menee ja siitä ei valmista tule. Pelaa hyvin Aiselle keskelle. Siinä on nyt tilaa mennä. Siellä Emettiä hieman sidottiin, mutta ei sääntöjen vastaisesti. On ollut paljon rikottuna. Se kertoo sitä, että mies on ollut vikkelä peli. Sekin tilanne hieman Rouneelle liikaa. Moore pelaa pallon ylöspäin kohti Paintsillia. Paintsilli ottaa hieman kovan kosketus. Ei sitten ihan hirveästi puolustusapua anna omaa päätyään kohti. Siellä Kinnunen hakee heitolla. Hyyry puolustus. OPS:lta mukaan. Paves. Okay. Niin silloin kun se peli on niin hyvässä kunnossa, mitä tällä hetkellä TPS:llä on muuten, niin sitä ei ihan hirveästi varmaan tarvii enää treenata, niin voi keskittyä erikoistilanteeseen. Kinnunen vasemmalta laidalta hyvin lähtee haastamaan, mutta siinä on argentiinalaiset. Kortti oli alla ja muistetaan, että Musalla kuitenkin Orishani katkaisee. Pallo edelleen Hakalla. Pienen seinän ja hommaa siitä Hakalle sivuraja heiton. Orishani kahville ja sieltä hieno pystysyöttö kyllä Mustoselle. Se liikkuvuuden siinä ja todella hyvä ennakoimaan ja etukäteen reagoi tilanteisiin. Mutta hänen onnekseen sen verran kauas meni, että siitä ei vieraille paikkaa tullut. Aisli voittaa pääpallon ja sitten Paves tulee kovaa. Nyt oli ehkä pieni kommunikaatiokatkos tuossa Emetin ja Paintsilin välillä. Pallo jälleen Paintsilillä. Mutta nyt haetaan Paintsilille linja takaa. Paves on kuitenkin hereillä. Avaa. Nyt haetaan Aislea. Aislin selkään tulee kuitenkin OPS:n pallon Aislille. Aisli on aivan yksin 3 oppilaan ympäröimänä ja hän menettää pallon. Paves. Ja Heinonen pääsee laittaa ja bounaa liikkeelle. Paves keskityspaikassa, niin nyt ei ollut oikein omia lähellä, jouduttiin puottamaan alaspäin.
Siinä on Pavesilla voimaa sen puskun takana ja Tsekve painaa sieltä alkuuseen. Lämsän. Ei vaihtopenkin puolella Lilinen se peli lupaa asiat ei ihan maaliin asti mennä. Jes, ja näin saatiin Tomas. Semmoista laajoista 2 miestä jää tuonne alas ja muut nousee. Muutula otti sitten Rähmässä, joka keskittää jo. Kortti alla, niin ei ole helppo päivä kyllä tulossa heille. Ääritellä. Se keskitys. Saa nähdä, antaako Juntunen tänään Tsukulle minuutteja. Hakee sieltä Kinnusta, joka jälleen Paves ja Hyyrynen kova vääntöä. Tuu sinne ylös. No. Myynti päälle. Joo, vähän pitää pientä häiritä olla ja varpaille astuminen, niin mikä se parempi? Niinpä juuri. Onneksi jalka. Tässä kun katselin vähän tilastoja ennen tätä peliä, huomasin semmosia Kova taisteluinti vakuutti ja sitten haetaan Jiprinille ja lähtee keskitys. Ja siellä hyvä jatko ja nyt on maali kyllä. Siihen hyvin tulee Pavesin päähän. Tilanne jatkuu. Rounaja on tullut kentälle tuon viimeisen 20 minuutin. Tällä kertaa kuitenkaan Akparin päähän kovasti tämä. Mutta hieno jatko oli sinne maalille, mutta siellä on tämä. Opes lähtee aivan pitkää rajaheittoa suoraan boksiin. Eli ei oikein jalkaat mennä lähteä yhtään käyntiin ja senkin takia niin vaisu alku. Nyt lähtee komeasti. Ulander jälleen heittämään. Pitkänä tulee. Hyvä näköinen. Hyvin jatkaa. Pelaamaan. Se tulee tuo sinne Tsukulle heti ensimmäiset kosketukset palloon. Vähän kuten oli viime sunnuntaina Knistania vastaan, siinä oli... Sieltä lähtee heitto kohti boksia. Siellä hyvin. Jarro pääsee vastahyökkäykseen, mutta ei myös Eisselin syöttö tavoita siinä. Oliko Emet menossa jo pystyyn? Siinä lopettaa Jarro tämän prässin oikeastaan kesken ja antaa sitten Oulun Palloseuran tulla rauhassa nostaa tätä hyökkäystä ja todennäköisesti sillä pitkää palloa lähtee, kuten lähteekin, mutta... pyhä. Joo. Jääkiekössähän se on eri toteen ja jalkapallossa myös näyttää. Joo.